Pity. Yritän kopteri. Halutaanko me yrittää vai mennäänkö me? Mene Matti, patea, ei me hukkaa. Joo, ne ampuu mua. Lähdetään pois. Ate, mä liidän sit sun ohi matalalta. Olen käyttäisi sinne, se on saa 15. Voi vittu. Varmaan
Mä olen saanut mennä, että mä olen saanut samalla vaikea. Jos se ei sotaa täällä. Tässä muuten. Niin, no. Jos kannattaa kostaa, niin mä olen koko jengi. Mutta toisaalta kyllä täällä olen. Osa ei ole jälkeen noissa. Mä en tiedä, että päästä. Eli se on ollut hakemaan ja katsotaan sieltä, että sitten on alusta lähempäni. Voitaisiin englantia, ei se ole tuo saa mailla, on se vaan. Näin se päätä. Voisi kannattaa kuitenkin saa vaatimaan aikaa, ettei saa mennä. Pois vaan, pois. Mä oon aivan kaukana. Mä oon aivan väärässä paikassa. Tulkaa pois. Talolle ostettiin yksi kaveri. Täällä on kaksi tiimiä. Tuolla alempaakin katsoo joku. Tässä on syvennys. Täältä ylhäältä voi joku roteittaa. Assistelimineissä. Sinne tuli joku toinen. Tapoin yhden. Meillä on hyvä. Roteitti on meihin. Se hyökkää täältä alhaalta. Loadoutilla downi. Meidän kyljessä on äijä. Nice. Nyt katsotaan taas loppuun. Kiitos. Ui, yhdessä. Mä oon toki, että